This is my game. My game. Okei, eli mä nyt vedin tosta Pamin alas. Sit mä hyppäilyä ton. Sit kun noi hyökkäs, niin ne ei siis mahtanut mulle mitään. Sitten toi Piper tuli, mutta sillä oli vaan 2 power cubea, niin ei sekään tehnyt mulle mitään. Sitten toikin tosta ja sit lähti superi. Ja aika kovaa tappoi ton yhden. Sitten kun Piper spavnas, niin mä tapoin sen. Siitä sai yhden killin. Sitten toi superi ei tehnyt mitään. Nyt tuli uudestaan superi ja siinä se oli. Ja sit mulle jäi hyperikin. Tossa oli mun yksi parhaimmista peleistä.